Joo, eli kannattaa ehdottomasti äänestää. Mikäli esimerkiksi viime eduskuntavaaleissa kaikki, jotka jätti äänestämättä, olisi äänestänyt jotain puoluetta, mitä tahansa puoluetta, siitä puolueesta olisi välittömästi noussut koko eduskunnan suurin puolue. Ja mä oon samaa mieltä Villen kanssa, että kannattaa äänestää jotain sellaista, joka voi tuoda jotain uutta Turun politiikkaa. Ja no, Suomessa on yksi sellainen puolue, jolla ei mun mielestä ole silleen vielä yhtäkään paikkaa tuolla Turun kunnanvaltuustossa. Mikähän se puolue olisi? No niin joo, kiitos. Kiitos. Niin, tulee.